On palkkapäivä ja tilille napsahtaa 2500 euroa. Henkilö 1 ajattelee, että nyt syödään hyvin. Hän päättää lähteä ravintolaan, joka eskaloituu baari-illaksi. Henkilö 2 maksaa laskut pois ja laittaa säästötilille heti 300 euroa. Hän päättää, että voisi tehdä jotain hyvää ruokaa illalla kotona. Henkilö 1 näkee, että naapuri on ostanut uuden menopelin ja menee kateellisena autokauppaan hakemaan hienon auton kalliilla osamaksulla. Henkilö 2 puolestaan ajattelee, että muutaman vuoden päästä mä ostan hienomman auton, mutta nyt ajan vähän vanhemmalla, jotta voi sijoittaa enemmän. Työpäivän aikana henkilö 1 käy hakemassa lähikaupasta nuuskakiekon ja käy lounaalla. Henkilö 2 on valmistanut kotona terveellisen annoksen töihin. Henkilö 2 huomaa, että säästöön on jäänyt toiset 300 euroa ja päättää sijoittaa nää. Henkilö 1 puolestaan taas tuskailee laskuja kanssa kuun lopussa. Vuodet kuluu ja henkilö 2 on ehtinyt hankkia säästöillään sijoitusasuntoja. Hän pystyy lomailemaan enemmän, ajaa hienolla autolla ja on onnellisessa tilanteessa. Henkilö 1 puolestaan elää vieläkin sama oravan pyörä ja stressi on joka päivässä mukana. Kumpi sä haluut olla? Laita DM-viestiä, niin soitellaan ja kerrotaan lisää meidän vapaista sijoitusasunnoista. Ja nyt viimeistään kannattaa ottaa meidän kanava seurantaa.